Hei, mä olen Samuel ja tänään olen rakentamassa kustannuskuuttia. Tänään on siinä mielessä erikoinen jakso, kun teen ensimmäistä kertaa video suomeksi. Sen lisäksi täytän tänään 30 ja sen kunniaksi olen ostanut vähän uusia osia. Tänään mä rakennan tää skuutti osittain kuitenkin käytetyistä osista ja osittain uusista. Käydään hei osat läpi. Ensimmäisenä mulla on Distrikti 505 dekki, eli HT-sarjan dekki. Tää on tätä vanhempaa sarjaa. Ja 505 tarkoittaa se, että se on 50,5 senttiä pitkä. Ja kun tää on sitä vanhempaa sarjaa, niin tää on 12 senttiä leveä. Mä oon ajanut tällä dekillä jo jonkun aikaa. Mä tykkään tästä tosi paljon. Mä suosittelen lämpimästi tätä. Ja tässä on valmiiksi dissin grippiteppi. Sitten mulla on Distriktin HT-sarjan IHC-korkki. Tämä on ensimmäinen versio tästä korkista. Sen näkee myös tästä sivusta. Se on vähän erilainen tämä leikkaus niissä uusimmissa. Tänään mulla on tarkoitus käyttää tätä SCS:n kanssa. Mikä on mahdollista, kun käyttää Distriktin osia, niin on vähän erikoisia ratkaisuja siihen, mutta käydään sitä tarkemmin läpi. Eli tässä on SCS-klämppi, tämä on Distriktin klämppi, ja käytetään sen klämpin kanssa Distriktin IHC-forkin shimiä, ja tästä shimistä löytyy kaksi mallia, ja tämä on sitä vanhempaa malli, missä on tämmöinen pieni reunus. Mun täytyy leikata sitä reunusta pois. Tehdään sitä vähän myöhemmin. Sitten tarvitaan myös toi top-hätti ja mutteri. Ja kun tää IHC-forkki on vähän pitempi kuin SCS-forkki, niin tarvitaan isompi spaceri ja käytetään siihen Distriktin tämmönen vulkaani-spaceri. Sitten mulla on Distriktin headsetti. Ja kun ostaa Distriktin headsetit, niin siinä tulee mukana aina kaksi topcappia. Siinä on IHC topcappi ja sitten hikki tai SCS topcappi. Tämä IHC topcappi, niin tämä on vähän pienempi. Se sopii IHC podkeihin. Sitten mulla on Distriktin mustat DualVid Core renkaat. Ja tämä DualVid, eli kaksi leveys tarkoittaa sitä, että ne on leveämmät tuosta renkaiden kohdalta ja vähän kapeammat tuosta keskeltä. Eli keskeltä on normikoko 24 milliä ja renkaat on kuitenkin 28 milliä. Ja ne sopii melkein kaikkien korkkien kanssa. Sitten mulla on Gritin Battle Bar. Tää on alumiininen. Ja suhtko kevyt, mutta kuitenkin tosi kestävä tämän muotoilun takia. Tämä on vähän neliskanttinen tämä tanko. Ja tämä on 61 senttiä leveä ja 61 senttiä korkea. Sitten mulla on BSD-gripit. Nämä on oikeastaan BMX-grippejä. Se ei ole mitään merkitystä. Ne sopii yhtä hyvin skuuttitankoihin kanssa. Ja niihin kuuluvat baarendit. Yes. Mä lähden ihan ensimmäisenä sahamaan tätä shimiä. Palataan kohta. No niin, nyt on slitti sahattu. Mä tuon vähän lähemmäs näyttämään. Eli tämmönen mä sahasin sen reunan tosta alhaalta pois. Ja tää on alumiini, tää shimi, niin se meni tosi helposti. Ja me tehdään tässä semmoinen temppu, että me käännetään tämä shimi ylös alas. Niin sen takia meidän piti sahata toi pois. Distriktillä on hyvä ohjevideo tästä ratkaisusta, missä Lewis Crampton selittää, että mitkä osat tarvitaan ja miten se tehdään. Ja mä voin laittaa linkki tuohon descriptioniin, niin voitte käydä katsomassa. Sitten eiköhän lähdetään kasaamaan.
laitetaan ensin toi forkki paikalleen. Ja mulla on tossa alalaakeri jo paikalla, se on jäänyt siihen kiinni. Ja tässä on integroitu crown race, niin ei tarvita erillistä semmoista. Laitetaan toi paikalle ja sitten painetaan toi ylälaakeri paikalle. Ja sitten iho se rengas. Tää on tosiaan vähän leveämpi kuin SCS tai hikkiforkkien kanssa. Tulee forkkien kanssa aina mukaan. Noin, oli paikalla. Sitten laitetaan topcappi. Distrikti musta. Painetaan se vaan siihen. Noin, aika tiukka. Istuu siinä tosi hyvin. Ja nyt sitten laitetaan seuraavaksi tää sahattu shimi. Ja laitetaan se tosiaan ylös alas. Eli toi ehyt reuna tai ehyt pää alaspäin. Noin. Sitten laitetaan seuraavaksi toi vulkaanispeisseri. Tää menee nätisti osittain ton topcapin päälle. Ja peittää sitä suurimmalta osalta. Sitten laitetaan SCS. Niin nätisti. Just sopivasti tuossa. Sitten Lewis Brampton sanoi siinä ohjevideossa, jostain syystä kannattaa laittaa tää hattu väärin päin. Niin tässä on tämmönen syvennys tolle mutterille. Ei käytetä sitä, vaan käännetään sitä toisin päin. Laitetaan tonne paikalle. Noin. Ja ruuvataan kiinni. Noin. Laitetaan seuraavaksi renkaat. Ja tosiaan kun nämä on tämmöiset kaksi level renkaat, niin ei ole ihan helppoa laittaa niin paikalle. Kannattaa tehdä niin. Ensin laittaa toinen spaceri, sitten rengas ja sitten vasta toinen spaceri. Muuten rengas ei mene sinne paikalle. No niin, laitetaan eturengas. Noin. Kyllä tästä tulee tosi siisti. Laitetaan seuraavaksi gripit. Ja mulla ei ole paineilmakompressori, niin mä teen semmonen temppu, että mä käytetään hiuslakkaa. Löytyy. Ilmestyy mun tytärkuva, hei Naomi. Rustitetaan vähän tohon kannolle ensin. Noin. Ja sit vähän tohon gripin sisälle. Noin. Ja sit pitää mennä suhko helposti ennen kuin kuivuu. Sit kun se kuivuu, niin menee tahmeeksi. Ja sitten ei lähde grippi enää kovin helposti liikkumaan. Noin. Tää on vähän paperi. No niin, laitetaan vaarempi tuohon. Ai niin. Nyt onkin alumiinitanko. Täytyy vähän tästä leikata pois, että menee noin vaarempi sinne. Laitetaan ensin toinen grippi. Ruskutetaan vähän tuohon tangolle. Noin. Vähän tuohon gripin sisälle. Noin. Ja sitten menee nätisti tuohon. Noin. No niin. Leikataan sitten tästä vähän pois. Ei tää nyt oikein mennyt nappiin, niin mä otan mun odibaaren alumiiniset vanhasta alusta. Tämmöset hyvin kuluneet, mutta pitää ainakin pysyä. Ja.
tiistimme, niin... Näyttää vähän hassulta, mutta annetaan toistaiseksi olla näin. No niin, nyt laitetaan tanko paikalle. Anteeksi naami. Noin. Meni oikein nätisti, ei tarvinnut tehdä mitään kolikkotemppua. Sitten kiristetään. Käydään vielä osat läpi. Eli tähän tuli Districtin HT-sarja 505 dekki. Districtin Dual Width Core renkaat. Eli 28 mm leveä, 110 jalkaisijalta. Istu alas. Sitten tähän tuli Districtin HT-sarja IHC-forkki. Sitten tuli Districtin headsetti, Districtin Vulkaani Spaceri, Districtin kultainen SCS. Ja tässä sisällä oli Districtin IHC Shimi asennettu ylös alas. Sitten meillä oli Gritin Battle Bar 610 korkea, löytyy myös 680, mutta kun tämä SS:n kanssa tuli sen verran ylös, niin tämä on mulle just sopiva. Ja sitten oli ne BSD-gripit. Sitten mä päädyin kuitenkin laittamaan tähän mun vanhan Oodi-alumiiniset baaremmit. Tehdään vielä crop-testi. Näin. Ei ihan hyvä, mutta ihan ajokuntoinen. Tehdään vielä vippitesti. 5/5. Tehdään sitten vielä naomitesti. Moi moi. Naomitesti hyväksytty.